etsitään näitä Putkiniemen joukkohautoja. Mutta ei ole vielä löytynyt mitään. Käsilöitä. Ei meikä ole sinulle haukka. Meidän juontojen takia aikataulukulma kusee koko ajan. Mitä mun pitää tehdä nyt? Tappa itse! Hyvä idea. Käs kaljupää se huutelee oikein. Siellä aina ulos tulla. Terolle. Mikä Tero, Suomen kansa kuuntelee sinua nyt? Vapaa sana, sano nyt.